On kaunis kesäkuinen päivä. Skylar ja Viola ovat vuokranneet itselleen Arttu Viskarin kesämökin. Katso Viola, tuolla on se meidän mökkimme! Joo, Viola on hieman pettynyt mökin palveluihin. saatan täällä edes omaa orjaa. Turpakin Viola, täällä on Red Bull. Mä muuten juontan nyt. Niin hyvä ees. Se on Red Bull vitun idiootti. Pääki! Heippa Viola, mä jätän sun nyt tänne yksin. Skylar, mitä vittua? Heippa! Hei työmies! Vittu. Skylar, ei! Heippa homo! Tee suru, Viola. Mitäs vittua täällä minun mökilläni tapahtuu? Minä en ole kellekään antanut saatana perkele. Ovikin auki vittu. Jaahas, täältähän löytyy huoria. Vittu minun mökistäni. Ok, tee Viola.